olen menossa huomenta. Mä olen menossa Embus Glidernach Recruit-ohjelmaan vierailuksi juontajaksi. Minna Kukka on jossakin Afrikassa. Ja mä olen menossa sinne poikien kanssa istumaan Mantel Radio Novan aulassa. Tää on joku helvetin Fort Knox. Täällä ei pääs mihinkään. Kaikki ovet on lukossa. Mä seison täällä yksin täällä aulassa. Ketään ei näy. Yritin soittaa, kukaan ei vastannut. Eikö joku lähetys käynnissä? Interesting to be continued. Katsotaan, pääseks mä ikinä perille asti. Miten mä laitan siihen? Okei. Mä olen vihdoin päässyt. Tuolla istuu Aki Linanahde. Tässä on Tuomas Embuske. Täällä on tällainen tuotantokoppi. Mites miesuimarin housut repes? Kohta me ruvetaan puhumaan siitä, miksi miesuimarin housut repes. Sitten oli otsikko siitä, että nykyään jopa naiset tekee tätä. Eli on seksituristeja. Ja Hasse soitti meille silloin tänne ennen kello 7. Ja hänen puhelusta on tullut kyllä paljon vihaista palautetta myös naisilta esimerkiksi. Otetaanko tämä Hassen puhelu tähän alkuun? Kuunnellaan, mitä se Hasse silloin ennen kello 7 sanoi. Mulla oli tänään ihan sikakivaa radiossa. Mä oon vähän sitä mieltä, että jos Minna Kuukka ei halua tulla takas Afrikasta, niin mä voin tulla teille joka aamu sinne. Embuskelin Nadekruu. Moikka!